Suomen digitaal. Larimma. Oi, kun on kaunis Mutikaisen maali. Hän tulee loistavalla polulla tuonne keskustaan. Hän kiertää siinä Hermes puolustajanaan laukkoon ranteella. Ja se on sen verran tulinen laukkausta. Siinä ei ole mitään palaa sitten Kristian Tammisella. Ja kun minuutti ensimmäistä elää pelaamatta, niin Matias Mutikainen vie vierasjoukkue tuton 1-0 johtoon. Näin, siinä on aluksi Larimaa syöttö. Mutikainen sinästä se ei mitään vaarista näyttänyt olevan, mutta hän saa mailansa vapaaksi keskustassa. Ja toi laukaus on niin laadukas, sille ei voi Tamminen yhtään mitään. Siinä Mutikaiselta aika ylikyläinen yksilön suoritus kanssa. Sirenin kanssa lähtee sitten siitä päätyt tilanne käyntiin. Ui, kun mennään pahan näköisen taas laitaa kohden, kunhan kukaan nyt ei loukkaa siellä. Ja sitten kiekko menee maaliin. Ja on aivan rehellisesti sanoa, että minulla ei ole hajokaan, kun se tekee. Onko se Arttu Heikkilä, joka sen maalin sitten tekee, mutta nyt katsotaan sitten hidon, kyllä se Arttu Heikkilä ilmeisesti on, joo. No, vähän varkain tulee, ensisellä lennetään ja apinaa siellä heitetään selästä ja se on Heikkilän kauden ensimmäinen maali. Ja on sitä kyllä kauan odotettukin. Heikkilä teki mielestäni uransa ensimmäisessä mestisottelussa 3 vuotta sitten heti maalin, mutta tää on tää pahannäköinen tilanne ja sitten tulee Riihimäki. Sehän on aivan upea maali nyt, kun se tästä hidastuksesta heittää omista luukuista sen sisään. Mä katsoin, että se kimpoili vaan jostain, mutta kattokaa nyt tähän NHL-tason suoritus Arttu Heikkilältä. Herran pieksut, mitä se taikoo. Alueelle vielä kiekko Peterekille, mutta hän ei lähde laukomaan. Kalajan niska laukoo, loistava Higginsin blokki. Kalajan niska viivaa Tuupanen. Tuupasen toimitus, siellä se on! Tuupanen toimittaa ja Aleksi Antti Roiko iskee ja sarjan toiseksi huono ylivoima. Näyttää, että ei tämä nyt ehkä ihan niin huonoa ole tämä touhu, mitä tilastot näyttävät. Ja kuten sanoin, että kun Aleksi Antti Roiko on ruvennut laukomaankin, niin tulostakin on ruvennut maalien muodossa tulemaan. Aika hetkinen, monessa koottelussa lasketaan otanalta, mutta tuntuu, että hänen ottelussa toisen näitä maaleja on ruvennut iskemään. Siinä Tuupasen laukas. Tuupanenkin saa kivan palkinnon, kun hän on ylivoimaan päässyt pelaamaan, niin syöttöpisteen tuohon YV-maaliin. Sitten vähän hikit sitä ehkä karkaa. Joo, tuon selän takaa karkaa Anttila, kun se ehkä vähän Mutikainen maalin takana. Syöttö keskustaan, sen katkaisee. Hermes puolustus ja nyt menee sitten helppoa. En tiedä sitten onko niin kova maski vai mikä siellä on, Higgins vai roiskaisee kiekkoa kohti Hermes maalia ja se menee sieltä jostain sisään. En näe itsekään, sen verran kova trafiikki siellä edessä on. Mutta tietenkin kaikkea sen ymmärtää, että tuollainen roiskaisu ei maaliin saisi mennä. Se on Higginsin kauden 3. maali. Tuleeko siinä ohjuria vai onko se niin kovaa maskia vai mitä siinä tapahtuu, mutta etukulmasta sisään ja Tamminen ei huomaa yhtään. Mutta joo, sanoin, että helposti uppoaa, niin näitä siinä sitten jokulainen maski tai ai, siihen taitaa loppua. Ainakin tämä ottelu Henri Limmalta nyt oli kyllä kamala, aivan kamala. Ai että on kamalan näköinen tilanne. Siinä on hyvin lähellä kyllä tutopelaaja lähtee isoista ovista tämän jälkeen ulos. Toivotaan nyt, mulla on ihan sama mitä tapahtuu, kunhan Henri Limma vaan kunnossa. On ihan hirveän näköinen toi osuma. Taitaa puujalalla selvitä. Se nyt näyttäisi, että polvi siinä kuitenkin osuu. Kyllä. 5+20. Siitä lähtee Oskari Lahtinen ulos. 0-0. Kaksien vetäjien jälkeen sitten Juraj Povse. Ja Juraj Povse aina menee se aikunan kaunis! Aikunan kaunis! Ja käy siinä, taitaa Lojalsille käydä heittämässä terveiset Povse ton suorituksen jälkeen. Ai että tää on kaunis! Tää on mun mielestä niin upea rankkari, että näitä harvoin näkee. Ai että tuo on hieno! Tasoittava veto. Heikkilä, Hermes neloskenttä, yksi maali tänään, eikö ja Sakikin päivä hyvä. Arttu Heikkilä, oi kun pistää nätin.
Siinä kaksi suoritusta putkeen, jotka ovat kyllä aivan fantastisia rankkareita. Ensin Pomse ja sitten Heikkilä. Noin. Kolmannen petäjät, tulihan näitä maaleja. Ja Arttu Heikkilä, siis neloskentän laituri. Ensimmäinen maali tällä kaudella tähän otteluun menee vetää rankkaria ja tuossa lopputulos. Sitten Ravi Colombain. Ranskalaissentteri, pitkä huiski ja Colombain ja sen torjuu Tamminen. Nyt oli sitten Hermeksellä Aleksi Anttiroikon. Aleksi Anttiroikon laukauksella mahdollisuus siirtyä ensimmäistä kertaa tässä kisassa johtoon. Sieltä lähtee Anttiroikon, kultakypärä tulee. Antti Raika pää ylös, sähdy veivit, ei kun on kaunis veivi ja pistää puikoista sisään Aleksi Antti Raiko. Vie Hermeksen ensimmäistä kertaa tässä pilkkisessa johtoon ja toi on tosi kaunis maali toikin. Antti Raiko tiputtaa tuossa sitten ihan sähdy vauhtiin ja sen jälkeen veivaa luukuista sisään ja hieno maali. Nyt on pakko tehdä, nyt on Larimaa pakko tehdä, Larimaa tulee. Lähtee kohti Hermeksen Tammisen maalia puivuttaa ja se menee sisään. Kyllä on kylmä hermoinen kaveri Larimaa. Hän panee tällaisen tyyppisen maali kuin Antti Roiko ja kiekko luukuista sisään. Ja sitten Arttu Lausniemi. Ja jos nyt oikein on nämä vetäjät laskenut, niin Lausniemen maalin tehdessään Hermes ottaa kaksi pistettä. Lausniemi. Vauhti päälle. Lausniemi tulee. Veivaa. Lausniemi ja näin Hermekselle. Kaksi pistettä. Tutolle yksi. Arttu Lausniemeltä upea rankkari. Hermes on kyllä ollut kova näissä lisäpisteiden otteluissa, missä lisäpisteitä on joettu. En muista, olisiko Hermes kertaakaan tällä kaudella hävinnyt vielä jatkoilla tai rankkareille mennyttä ottelua. Ja tänään on taas loppu. Tänään nähtiin rankkareissa muuten aivan älyttömän hienoja maaleja käytännössä joka